Tänään meille löytyy terotuksessa todella mielenkiintoinen tuote. Vähän erikoisempi, olisiko tämä nyt sitten erähenkisten henkilöiden tuote. Eli puhutaan kukrista. Kukrihan on nepalilaisten lyömäase, eli olisiko ollut enemmänkin sotilaskäytössä alun perin. Ja tämähän on pituudeltaan yleensä niin kuin yllättävän pitkä, ja tämän tunnistaa tästä voimakkaasta kärjen muodosta ja luonnollisesti sitten tästä sisäkurvista. Tämän kyseisen yksilön mä oon terottanut nyt ilmeisesti ainakin 2 kertaa aikaisemmin, että tämä olisi nyt 3. kerta. Ja mä oon kukreja terottanut, en nyt varmaan enempää kuin 10 kappaletta tähän mennessä. Ja täytyy myöntää, että tähän on niin kuin älyttömän helppo terottaa tuon terän alkupääosalta, mutta just tämä sisäkurvi, riippuen vähän kukrin muodosta ja metallilaadusta, niin se voi olla todellakin ikävä työvaihe. Eli kun mä terotin tämän ensimmäistä kertaa, niin mä muistan, että tämä sisäkurvi ei ollut oikein hyvässä kunnossa, että olisiko se ollut vähän semmoinen voiveitsen terävä tai lähempänä sitä, ja mä sain sen silloin ok kuntoon ja toisella terotuskierroksella se meni ihan hyväksi ja nyt näyttää siltä, että se ei ole ollenkaan pahassa kunnossa tällä hetkellä. Ei mulle taidakaan tästä tulla niinku ihan hirveitä terotusurakkaa. Eli täällähän näkee kärjessä ihan selkeitä murtumia, että olisiko jotain 0,5 millin luokkaa. Eli veistä on selkeästi käytetty tällä alkuosalla, että siinä on niinku käytön jälkiä. Ja sitten täällä peräpäässä, niin jos sitä nyt on johonkin kiehisten tekemiseen käytetty, niin loppujen lopuksi aika vähän on puolta sitten käytetty. Lähdetään liikkeelle. Eli mulla on tässä nyt kivi, jota mä oon itse asiassa käyttänyt viime aikana enemmän ja enemmän. Eli tää on Minosharpin karkea 240. Tähän vaatii vettä sen 10-15 minuuttia, niin se oli aika tarkalleen sen verran nyt siellä. Eli katsotaan, miten ne nyt toimii. Eli mähän lotraan tuossa altaan päällä aika paljon vedellä, niin silloin sen käytöllä ei loppujen lopuksi ole mitään merkitystä. Mutta lisätään nyt tuohon alkuun saman tien nyt jonkin verran vettä. Eli tässähän on nyt tilanne, että meidän pitää saada tuosta yllättävän paljon metallia pois. Tästähän irtoaa tavaraa niin kuin karkeasta kivestä pitää irrotakin. Eli tosiaan mä keskityn nyt tähän alkuosaa tässä terässä, eli juuri siihen osaan, joka näytti nyt siltä, että on saanut eniten vaurioita. Ottipas muuten nyt yllättävän nopeasti tämä kivi. Nyt kyllä ihan bongot nyt tälle 240 Minosharpille, että tämähän oli ihan simonopea. Eli nyt kun tosiaan tässä veitsissä alkaa tämä sisäkurvi, niin mä voin terottaa ihan vapaasti suurin piirtein nyt tohon suuntaan, missä se lähtee taittumaan. Koska mulla on nyt tässä terävä kulma tässä, mä en ole pyöristänyt tätä kyseistä kiveä, niin otetaan tohon saakka nytten. Nyt tämä sormituntuma tässä veitsessä ottaa huomioon, että tämä on 240 tämä kivi, niin yllättävän hyvän tuntunen. Mä en kyllä jatka nyt tällä kivellä enempää. Tämä oli nyt kyllä tälle metallille aivan yberpositiivinen yllätys. Vaihdetaan tuossa nyt vähän alustaa. Mulla on tässä nyt tämä Haidun pikkukivi eli HC Jet-sarjaa. Mä valitsin nyt 600 sen tähän. Ihan sen takia, että mun mielestä tämä sisäkurvi oli nyt niin hyvässä kunnossa, että mulla ei ole mitään tarvetta mennä karkeampaan kiveen. Se on ihan turha lähteä poistamaan sieltä metallia sen enempää. Aina kun lähtee sisäkurveja terottaa, kannattaa katsoa, että mihin se oikeasti loppuu se terä. Eli tässäkin, vaikka viiste menee nyt tohon saakka, niin sitten kun mä käännän, niin mä huomaan, että se onkin noin 6 milliä siitä eteenpäin loppuu se varsinainen terä. Tässä Haidun kivessä, kun mulla on tämä pyöristys, mä pystyn suoraan hyödyntämään sitä tähän silleen, että se koskettaa tasaisesti tuohon kiveen. Okei. Nyt tehdään semmoinen temppu. Mä varasin nimittäin tänne tämän mun pinanmuodostuskiven. Haidu on kivi, joka hyötyy tästä suunnattomasti. Ja just varsinkin 250. Ja tässä tapauksessa nyt haluan käyttää sitä tähän 600.
Eli mä hieroin nyt siihen tämän tämmöisen savimaisen kerroksen. Eli tässä pinnanmuodostuskivessä, mikä Nanivalta tulee, niin siinä on jonkin verran alumiinioksidia niin kuin hiovana ainesosana, mutta se määrä on niin pieni, että ei sillä varsinaisesti ole niin kuin älytöntä hyötyä niin kuin metallin poistamiseen, mutta se paras ominaisuus, mikä tulee siitä, niin ensinnäkin sä saat puhdistettua näitä kiviä helposti, ja toisaalta sä saat sitten sen, mitä mä tässä nyt haen, että toi haidu ei vaan mene missään tapauksessa tukkoon tuosta metallista, eli mulla säilyy se koko ajan se täysteho tässä hommassa. Eli jos mulla olisi nyt niin kuin hankalaampi metalli tässä niin kuin sisäkurvina, niin mä joutuisin hakemaan erilaisia terotusasentoja. Nyt mä pystyn tämän terottaa aika pitkälti tässä asennossa. No niin, mä laitoin tämän Asahin alustan tähän, niin alle niin saadaan vähän kontrastia tuohon terään. Eli jos nyt kameralle siitä nyt erottuu, niin hyvin huomataan, että minkälainen rouheen jälki tuossa on tuolla 240. Eli kumminkin ne kaikki vauriot, mitä tuonne oli syntynyt, niin on saatu niin kuin todella helposti pois. Ja mä kattelin 240 kiveä nyt terotuksen jäljiltä, niin vaikka sitä pintaa siitä lähti pois, niin yllättävän siistin näköinen, että ei näytä ollenkaan niin kuin pahalta, eli ei semmoista kulumaa tullut, että voisi sanoa, että se kuluu. Eli kyllä mä nyt luokittelen ton kumminkin niin kuin suhteellisen kovaksi, eli toi ei ole missään tapauksessa semmoinen hiekkamainen kivi, mitä on nämä tietyt täysuppokasteltavat kivet, jotka käytännössä voi kulua ihan niin kuin yhden terotuksen aikana merkittävästi. No niin, nyt me jatketaan, eli mä puhdistin niin kuin veitsen, sehän oli täynnä kaiken maailman mutua siitä karkeasta kivestä, eli äärimmäisen tärkeää muistaa, aina kun siirrytään hienompaan karkeuteen, hankkiudu eroon niistä kaikista isommista jyväsistä, jota pyörii niin kuin pitkin pöytiä. No niin, mulla on tässä nyt saman sarjan, eli Minosharpin tonnikivi. Ja itse asiassa syy, minkä takia mä tänään käytän Minosharpia, on, että mä oon huomannut nytten muutamissa terotuksissa, että tämä Minosharpin tonni se on varmaan sitä tietyn tyylisten tonnikivien kärkikastia tuntumaltaan, eli tässä on älyttömän tunnokas kivi. Koska tuossa 240 oli sitä tehoa vaikka kuinka paljon, niin luonnollisesti sitä löytyy myös tästä. Eli se oli mulla tuolla altaassa sen toivottavasti 10 minuuttia. Se on oikeastaan se minimiaika. Mä just tuossa katsoin, että imaseeko se sitä vettä vielä. Ehkä pikkusen imasee. Eli en mä tätä kumminkaan niin kuin janoseksi kiveksi missään tapauksessa luokittele. Eli tämä on loppujen lopuksi aika helppo, hyvin verrattavissa itse asiassa niin kuin Seraxi-sarjan vaikka niin Seraxi 10 kiveen niin kuin sen imukyvyn osalta. Sillä erotuksella, että 10 muuttaa olomuotoansa, jossa pidät sitä tunnin, saatika pidät yön yli. Tässä, mä en ole testannut sitä yön yli juttua, mutta tämä ei niin merkittävästi muutu sen alun kastelun jäljiltä. Lähdetään katsomaan. No nyt sitten kun ollaan jo tonnikivessä, niin mähän pääsen helposti kyllä niistä skraaduista eroon. Sen mä tiedän, koska tämä on sen verran tehokas kivi, mutta myös tämä äänituntuma on tässä niin kuin reippaasti miellyttävämpi. Eli mähän on mies, joka inhoaa kaikkia rahinoita ja rohinoita tässä terotuksessa. Se jotenkin aina särähtää mulla korvaa. Tulee semmoinen olo vähän, että tapahtuuko mulla nyt terälle jotain ikävää. Nyt tehdään ihan sama temppu kuin tuossa äsken, eli mennään tosiaan about tohon saakka, missä on sitä suoraa. Mulla ei ole tää pyöristettynä. Tämä pää, ja sitten hypätään tosiaan sinne haidutonniin yhtä lailla ja viimeistellään toi. Nyt kun katsotaan, niin tästä irtoaa tällä terotuksella aika vähän loppujen lopuksi pintaa. No niin, oho. Ihan kivan näköinen. Just eilen juteltiin tässä parinkin asiakkaan kanssa siitä, että terottamisessa tuppaa olemaan monessa veitsessä se haasteellisin alue juuri tämä kohta, missä se lähtee kaartumaan ylös. Nyt mä sanon, että tässä veitsessä sitä ongelmaa ei ole, koska tässä on niin pirun pitkä tavallaan tämä kaarre. Eli se tulee luonnollisesti käsiteltyä ihan vastaavalla tavalla kuin tämä suora. Mutta otetaan semmoinen kokkiveitsityylinen ratkaisu, jossa on ehkä vähän tiukempi kurvi sinne kärkeä kohti,
niin mä oon itse huomannut, että se tylsin kohta on yleensä tuossa kaaren kohdalla. Että kärki menee kuntoon, suoraosuus menee aina hyväksi, mutta pitää sitä huomiota lisätä tähän. Eli siis terottaminenhan on, kuten olen monta kertaa toistanut itseeni, niin sehän on itse asiassa naarmujen poistoa. Eli aina on tarkoitus seuraavalla tasolla poistaa edellisen kierroksen aiheuttamat naarmut plus kärkeen jäänyt kierre. Toiset sanoo, että terottaminen on kierteen poistoa. Sitähän se oikeastaan on. Eli siinä kun vaihdetaan kiveä hienompaan, niin samalla kun kierre pienenee, niin samalla se skraadut sieltä lähtee pois. No kyllä me aletaan nyt saavuttamaan sitä tasoa, mitä mä nyt tonni terotuksen jäljeltä kaipaan. Mulla on tässä nyt haidun tonnikivi. Eli sillä vedetään nyt tuo loppuosa. En laita pinnanmuodostuskiveä enää tuohon, koska sen karkeus oli se 600. Yksi tapa, minkä mä voisin kertoa, että kuinka näitä sisäkurveja terotetaan myös, on, eli laitat tälleen pystyyn, terä itseesi päin, otat tämän haidun käteen, asetat sen haluttuun kulmaan ja lähdet vetämään. Tässä on itse asiassa älyttömän helppo pitää sitä just oikeassa kulmassa. Silloin jos joudut tekemään paljon terotusta, niin tämä on itse asiassa aika tehokas loppujen lopuksi. Eli otetaan muutama veto nyt sitten tällä Kenshon Akatsuki 3-tonnisella. Eli mä oon tästä näin kivestä tarkoituksella pyöristänyt tämän yhden reunan. Niin munhan on tarkoitus luonnollisesti stropata tää, niin kuin mä kaikille puukko kautta retkeilyveitsille teen, niin ilman muuta ne stroppaan. Mutta mä oon niinku ruvennut tästä kovasta Akatsukista tykkäämään tosi paljon, koska tässä on totta kai semmoinen tietynlainen omanlainen tuntuma kovaksi kiveksi. Ja mä voin vetää nyt, kun mulla on tuo pyöristys, niin ihan tonne perälle saakka. Eli nythän se tossa koskettaa just niin kuin fiksusti tähän. Niin tää Kenshon kivi oli mulla altaassa tuossa muutaman minuutin. Periaatteessa se on splash and go, mutta mä tykkään pitää sitä siellä altaassa. Niin jonkin aikaa, niin se on silloin mukavampi käyttää. Eli mä en nyt lisännyt siihen ollenkaan vettä, otin altaasta ja alettiin hommiin. Ja eikä se tossa nyt sitä vettä ole itse asiassa paljon kyselyä lisää. Että tehokkaalta vaikuttaa, koska metallia irtoaa selkeästi. Mulla on tässä nyt niin stroppilauta, missä mulla on Luxorin punainen pasta kiinni. Tämä ei ole pitkään palvellut, mutta silti toimii älyttömän hyvin. Nyt mä en pysty tässä pöydän pinnalla tätä pitkää veistä niin kuin stroppaamaan. Niin mä laitan sen tänne pöydän reunaan. Tämä nyt ei ole ihan ergonominen työskentelyasento, mutta mä lähden tästä nyt samoilla liikeradoilla, mitä mä nyt veistäkin terottasin kivellä, viemään eteenpäin. Ja nahan reuna, vaikka se ei ole pyöristetty, se antaa mukavasti tavallaan niin kuin periksi. Sitten monesti kärjen työstäminen, jotta sä et tuhoa sun stroppia, niin kannattaa tehdä aika lailla harkitusti. No niin, nyt meillä on niin kuin stroppailut tehty, mukava kiilto siellä. Ja kyllä tämä sormituntuma on niin kuin tosi hyvä. Ja mä veikkaan, että no niin, nyt leikataan paperia silleen niin kuin tämmöiselle metsäveitselle olisi suotavaa. No niin, ja periaatteessa S-mutkakin onnistui. Minä laitan paketin matkaa asiakkaalle, toivotaan, että hän on tyytyväinen ja ei muuta kuin jatketaan seuraavan videon parissa. Moi!